Quick jump eli nopea siirtyminen toiminnon käyttäminen tehdään sillä lailla, että aukaistaan ensin tänne oikealle puolelle se sivu, mikä me halutaan siirtää tänne pikapainikkeeseen. Eli nyt jos esimerkiksi kolmepistenostolaite takana halutaan siirtää tuohon, painetaan siihen noin 3 sekuntia, niin se jää siihen muistiin. Ja nyt jos mennään täältä kotikuvakkeen kautta ja painetaan tuohon, niin se menee suoraan tälle sivulle, mikä sinne äsken tallennettiin. Jos halutaan esimerkiksi tämä hallintalaitteiden kohdistussivu tallentaa, aukaistaan se sivu ja painetaan täältä hetki, niin ne tallentuvat sinne. Ja nämä nopea siirtyminen kuvakkeetkin on aina sitten profiilin mukaiset kuvakkeet.